Vautsi wow. Toi ääni herättää meissä jokaisessa kyllä tunteita. Ne tunteet tulee meidän ehkä ensimmäisestä puhelimista, eli näistä retropuhelimista. Tässä kädessäni on Nokian 3310, joka oli yksi legendaarisimmista puhelimista. Näissähän totuttiin siihen, että akku kesti jopa viikon ja puhelin oli tehty soittamista ja puheluiden vastaanottamista varten. Nyt näitä on saatavilla jälleen verkkokauppa e-Villestä, eli kysymyksessä on kunnostettuja, ihan aitoja ja alkuperäisiä nokialaisia. Täältä löytyy justiinsa nämä kaikki meidän hyvin muistavat toiminnallisuuden ja soittoäänet. Paljonkos sulla oli ennätys matopelissä?